tämmöisissä lajeissa, missä niveliä käytetään maksimaalisesti ja maksimikulmilla ja usein kulmilla, jotka on hieman epäluonnollisia ja samalla äärivoimaponnistus, niin tulee erittäin suuria kuormia niveliin ja nivelin alkaa vähitellen syntyä erilaisia vaurioitumisia. Ani harva keihäänheittäjä selviää uraltaan niin, ettei hänen joko kyynär- tai olkanivelessään tai molemmissa ole kulumatyyppisiä muutoksia ja muita vaurioitumisia. Toisaalta painonnostossa tiedetään, että on normaalia enempi kulmamuutoksia erityisesti polvissa. Meillä on olemassa sairaalavammatilastoja, jossa noin 50 vuotta sitten kaikista tapaturmista, joita hoidettiin, niin urheilutapaturmat näytteli vain muutamaa hassua prosenttia. Nyt on viimeisiltä ajoilta tehty näitä selvityksiä, niin niiden osuus on 10-15 prosentin luokkaa tapaturmapoliklinikoilla. Eli selvä lisäys on tapahtunut. Johtuuko se siitä, että ne on todellisuudessa lisääntyneet? Se voi johtua siitä, että on tullut erilaisia lajeja, joissa yleensä tapaturmaherkkyys on suurempi. Toisaalta urheilu on koventunut. Nykyisin nuoretkin harjoittelee lähes yhtä paljon määrällisesti kuin ennen vanhaa aikuisurheilijat. Ja urheilu on tullut ammattimaisemmaksi. Ja vaikka siinä käytetään suojauksia maksimaalisesti, niin tämä kova urheilu niin se tuottaa lisää vammoja. Todennäköisesti vammat on lisääntynyt. Urheilijoiden määräkin on voinut tänä aikana kyllä lisääntyä, jolloin se tietenkin näkyy tilastoissa tätä kautta. Kontaktiurheilulajeissa, joissa kamppaillaan ja kun kamppaillaan tosissaan, eli täysin voimin, eli kilpaillaan, nimenomaan kilpailutilanteissa syntyy paljon enemmän näitä tapaturmia kuin harjoitellessa, niin syntyy monissa lajeissa erittäin paljon näitä tapaturmia ja sanotaan nyt tämmöinen luettelenomainen luettelo Pekka Peltokallion urheiluvammakirjassa, niin siellä ykkösenä on amerikkalainen jalkapallo. Sitten siinä tulee lasketteluvammat, sitten tulee jalkapallo, sitten tulee jääkiekko, sitten tulee kori ja käsipallo, tulee paini, judo ja eräät muutkin kamppailulajit, sitten tulee nyrkkeily ja sitten yleisurheilu, siinä sattuu jonkun verran hiihto, jos kaadutaan. Ja yleensä lajit, missä liittyy kaatumista ja putoamisriskiä, niin tulee tapaturmia näihin kaatumisiin liittyen.